päivää Neloksilla täällä. Ja miksuttaja. Niin, tänään ensimmäinen video meidän yhteisellä kanavalla. Ja sitten tätä nappia painakaa. Ja sitten... No, tää on kyllä haaste, eli me esitään toisillemme haasteita ja toisen täytyy vastata pakosti kyllä. Se ei saa vastata mitään muuta. Ja sitten se pitää aina tehdä. Ja täällä on meidän osia-aineksiamme. Ja niin kuin näette tästä, kun on jo torttupohja, tuossa on kermavahtoa, niin varmaan tiedätkin mitä aiotaan tehdä. Tästä tulee hauskaa. Ja sitten eiköhän aloiteta, miksuttaja aloittaa. Eikö sä? Okei. Sun täytyy hypätä polvilleen maahan. Näin. Tänä. Kuvaaja. Tällään pitää hypätä polvilleen maahan. No niin. Ei tunnu missä. Joo. Mennä itse. Sitten miksu. Miksuttaja miettii. Hyppää mahaplatsi maahan. Ei vitjatti mahaplätsi. Ei sattunut! Ja seuraava haaste pariin! Sitten mä sanon. Miksutaja. No. Miksutaja. No. Kerro jo se haaste! Mä mietin. Niin. Sun täytyy lyödä niin sun pää tuohon mun huoneen on vai? Tus jonne kuvaaja. Kovempaa. Lujaa, et siitä kuuluu kunnon ääni. Noin. Miksuttajan haaste minulle. Tee tossa kuperkeikka. Helppo kuin heinän teko. Ota sillä lailla, että hyppää. Niin kuin sillä lailla, että seisot tässä. Se on vähän niin kuin voltti. Hyppäät tästä ja yrität tehdä kuperkeikka ilmassa. Helppo. Laskettiinko? Joo, laskettiin. Mä vielä itse. Joo. Miksuttaja koittaa nopeasti. Se otti voltti. Niin. Heinänteko. Ei helppoa kuin heinänteko. Aletaan vetää saman tien kovilla. Noniin. Yeah. 2 teeluskallista tapaskoa. Noniin. Anna teelusikka. Joo, teelusikka. No kuvataan nyt tota. On hyvä. Tuomion lusikka. Katsokaa. Tuomion lusikka. Oi vitsi. No niin, siitä lähtee. Gluglukaa. Glug. Anna kun Onko se muka noin tiivistä, että se on niin vaikeaa Anna kun kuvaaja laittaa. No, ota. Onko tässä joku korkka? Anna nyt Juman kautta, mä laitan. Tää ravi. Jaa, se on tommosta niinku... Hei, kuvaa. Tän verran! Teelusikallinen piti. No, 2 teelusikallista tapaskoa. Siitä lähti. Naama se! Sitten toinen lusikallinen. Vasta sitten kun oot tehnyt haasteen, niin sitten otetaan maitoa. Näytäpä oikein sitä ihanaa tapaskoa. Niin, se on niin hyvää. Siitä lähti kuolemaan. Haluatko maitoa? Joo! Ota lasin. Ota, siellä on maitoa. Vittu. Toi me piipataan, eiks niin? No niin, kuva. Mä soitan ambulanssi! Paha henkiä tuli. Joo. Siitä, soita. Mä soitan ambulanssi! Elä soitaa. Kuvaaja nyt tänne. Kiitti, helpotti. Helpottiko? Joo. No niin, ja Turkan vuorosta. 2 teelusikallista samaa. Ei. Tiedätkö, kuinka tukala kuin? Se pitää heiluttaa. Silleen. Näin paljon säiköitä tässä. No niin, ja siitä lähtee. Se on pahaa. Kuolema. Ekalla. Neloksinen kuolee, niin... Hyvästi. Sitten lähtee kuulla siitä. Nyt on kovaa. Anteeksi, täällä on pikku kermavahtot kurkissa, niin mä just tajusin, että tämähän on lievottaa kipua. Kuvaa tänne päin.
Aloitetaanko? Ei tapasko haasteita hetkeen. Ei hetkeä. Joo. Mihin toi tapasko menee se? Tänne. Mut Miksuttaja. Mitä sä mulle sanot? No mä Evästauko. nam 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 Kumpi on mun? nam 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 nam. Sitten mennään tänne. Hei. Ja hei, kuvaaja. Tää vähän kuin sulla on. No, Kuvaaja, sä saat päättää nyt niin meidän molempien haaste. Meidän molempien pitää tehdä. sanotaan nytten, että molempien pitää ottaa paidat pois. Ja niinku, Molemmat paidat. kuinka mitä kauaksi aikaa? No, näyttää vaan teidän. Ottaa vaan paidat pois. Siinä. No niin, ei juma. Näytäs uudestaan. Ei! No niin. No niin, miksi? No niin, siinä oli se. No niin, Sitä syödään Miksu haaste. Miksuttaja. Ai mitä? Anteeksi. No niin. Miksuttaja. Älä nyt syö niitä ne haasteet. Miksuttaja haaste. Mä avasin tän sua varten. Hei, näytäs nyt. 6. 6. Ei. Meillä oli maksimi. 6 on maksimi. Katsotaan, jos mahtuu suuhun. Sitten yksi, niinku 3. Ei hitto, kattokaa kuinka paljon tuossa on jauhetta. Ai jumala, kuolema. Joo, mä pistän puolet, koska nää vissiin tippuu niin lattialle. Noin, sitten 1 haukku siitä. Noin, ja toiset jo sisään! Toi näyttää niin ihanalta. Kuoli. Anna nyt haaste. Saanko saman? Veinkö se saman? Mä jo innostuin. Niin neloksille syö. Miss mun huuliin kilvelee? Ei kiinnosta. Onks näistä? Tapasko? Miksi ette ostanut 3 chilinä? On ihan ripullista. No, me mietittiin samaa asiaa sitten. Mutta kun ei niitä ollut siellä. No sitten Nostas nyt sitä. Siellä oli 1 ja 2. No sitten ostanut Doritoksia. Saas mä uuden? Miksi en ostettu Doritos? Mä sanon sulle haasteen. Me ei ostettu sen takia Doritos Flaming Hot Nacho Cheese, koska ne on niin, mietoja. 6 suuhun. 6? Ai tuu. 6. Äijä saa maistaa omaa lääkettäsi. Tää oli hyvä. Niin. Katsotaan mitäs Miksuttajan ilme on kohta. Ai. Tasan 6 ja kellolla. No niin sitten. Ja muistutan. Älä nyt jumala. Nyt kun Miksuttaja syö noita, niin niin, painakaa tätä nappia tässä. Eli tykkäystä. Hemmetin idiootti. Mä editoin tän sitten, niin sä näet sitten mikä siinä on. Tadä! Ei minä. Niin siis nää on ihan niin mietoja kuin... Siis maistakaa nyt näitä katsojat. Ole hyvä. No. Siinä. Noin. Oliko hyvä? Hyvä ja... En mä. Miksuttaja. Ihan oikeesti. Hemmetin kuvaaja. Miksi olisit ottanut sen? Mä heitin sen sulle. Miksuttaja ripuli. Mä heitin sen sulle. No niin. Hei, kuvas mua. Miksuttaja haasta. No. Taas nyt se. Nyt se. Miten kaikki on näyttänyt. Oikeesti, kun sä annat tänne. Joo. Sä saa päättää. Me saa. Kuvaaja. Lämmä sen mua naulaa. Miksuttaja kuvaa. No niin. Älä. Siis haluatko sä itsellesi? Haluan. Oota. Oota. Läsi tää kuvan puhelu. No niin, ja siitä sitten. Olkaas hyvät. Yes. Tässä on varmaan liian vähän, mutta...
aika kauan, mutta te saatte... Teille se tässä ei niin Hei, kauan. kuvaa mua! Tekis mieli... Joo, siis päivän eloksella täällä saatiin puhtaaksi. Tuossa ikkunassa on vähän vielä. Katso mä tänne. Kerro mun haasta. Elikkä siis, Miksu, Taija. bäkkisohvalla. En myös tiedä osaanko. No koitan nyt. No joo, mä otan Koitan nyt ees! Okei. Mä osaan vetää takakuperkeita. No sitten sä osaat kyllä backinkin. Enhän osaa. Se on ilmassa vaan. Et sä nyt oikeesti. No joo, skipataan tää. Sitten, Ei. Jos kipataan vaan. joo. No niin. Elikkä siis nyt mä teen uuden haasteen, koska miksuttaja ei siis bäkkiä osannut, joten tosta, joo, niin miksuttaja on tässä. No moi. Joo. Sitten, mikäs se on mun haaste? No, kerro nää mulle. Olisiko se sun suihku välillä? Suihkua valkoisessa aineessa. Kakkunaamaa. Nanni ja Tämän päivän viikon haaste. Tuke Niin. Neloksille nyt kuvaa tämän ja Joo. älä näytä minun naamaa. Joo. Finaalihaaste. Miksi tää menpä tuohon seisomaan? Miksi mä suostuin tähän? En mä Ei, tiedä. kun me siinä mene tuohon seisomaan. Minä Ota. menen Mä sanoisin. Älä ytellä. Älä mene sitä. Miksi tää on pakko kestää? Onks tää pakko? Voiko tää skipata? Hei, ei sillain, se menee tohon. Sillain. Älä ytellä. Mä osun naamaan.